Opintotukeen ollaan jälleen leikkaamassa ja ollaan lisäämässä opiskelijoiden köyhyyttä. Samaan aikaan toisen asteen ammatillista koulutusta kyykytetään, lähiopetusta tullaan vähentää aivan massiivisia 190 miljoonan leikkauksia. Samaan aikaan yllätys, työttömiltä, sairailta, eläkeläisiltä leikataan. Elinikäinen oppiminen on enää puhdas vitsi. Opintoajat lisääntyy, koska töissä on pakko käydä rinnalla. Mahdollisuuksien tasa-arvo pienenee, koska lompakon paksuus kertoo koulutusmahdollisuuksista. Eikä siinä vielä kaikki. Hallitus kesällä kertoi, että heidän tavoitteena on leikata varhaiskasvatuksesta korottamalla varhaiskasvatusmaksuja. Sen jälkeen te kerroitte hallitukselle opposition kanssa, että tämä ei kannata. Suomessa tällä hetkellä joka 6. alle kouluikäinen jää täysin pedagogisen varhaiskasvatuksen ulkopuolella. Suomi on tässä Euroopan hännillä. Euroopan keskiarvoon 91% osallistuu jo nyt alle kouluisen pedagogiseen varhaiskasvatukseen. Ja miksi se on niin tärkeää? Se antaa oikein valinnanvapautta perheille. Vanhemmat saa päättää, tekevätkö he työtä. Lisätään erityisesti naisten työllisyyttä ja autetaan näitä lapsia korkealaatuisen varhaiskasvatuksen piiriin. Se lisää koulutuksen tasa-arvoa, se lisää mahdollisuuksien tasa-arvoa. Mitä vastaa hallitus? Hallitus pyörtää päätöksen, juhlii saavutusta ja julistaa. Emme leikkaa, vaikka halusimme. Miksi meidän pitää pitkällä tähtäimellä vaatia sekä osapäiväisesti maksutonta varhaiskasvatusta, että oppivelvollisuusiän laajennusta sekä ala- että yläpäästä, koska koulutuksen tasa-arvo, koska mahdollisuuksien tasa-arvo. Näillä lisätään kaikkien suomalaisten mahdollisuus maksuttomaan koulutukseen. Meidän pitää myöskin vaatia ryhmäkokokattoa perusopetuslakiin. Näille toimilla on hintalappu, mutta myös niiden toteuttamattomuudelle on hintalappu, niin kuin te hallitukselle kerroitte, hallitus sen tällä kertaa ymmärsi. Eli mun kysymys on, onko meillä varaa olla kyseenalaistamatta tätä hallituksen linjaa? Ja vastataksemme tähän, kerrotaan myöskin hallitukselle parilla huudolla, että keitä me ollaan. Jottei jää kenellekään epäselvää, mä sanon joukko vastaan voima. Joukko! Voima! Mitä ei kuulu? Joukko! Voima! Joukko! Voima! Joukko! Voima! Joukko! Voima! Ja nyt vielä niin, että on eduskuntaankin asti kuuluu. Joukko! Voima! Joukko! Voima! Joukko! Voima! Joukko! Voima! Ja nyt vielä, että kaikuu koko Suomen maa.